Päätin hakea Experikselle sen takia, koska olin just valmistunut koulusta ja käytännössä kaikki junioritason työpaikat vaatii semmoisen 1–3 vuotta työkokemusta. Ja mulla sellaista ei oikeastaan ollut. Ainut työkokemus oli muutama kuukausi työharjoitteluista. Experis Academyn ohjelmassa on kyse nimenomaan siitä, että vastavalmistuneet ohjelmistokehittäjien alut saavat sen työkalupakin, mikä he tarvitsevat sitten työelämään. Monet niin kuin koulussa saattaa oppia vähän sieltä sun täältä, niin Experis on koonnut sitten taas yhteen ne tärkeimmät asiat, millä pääsee alkuun siinä oman uran kannalta. Experis Academyn intensiivikoulutus rakentuu käytännössä 4 osasta. Java backend-osuus, toinen osuus pitää sisällään fronttipuolen ja sitten on asiakasprojekti. Tämän intensiivikoulutuksen jälkeen niin alkaa sitten 12 kuukauden mittainen asiakastoimeksianto. Lähdetään johonkin yritykseen tekemään konsulttina hommia. Sen aikana sitten opitaan Javaa, opitaan fronttia ja on ehkä jotain uusia kieliä ja uusia toimintatapoja. Koko koulutuksen ajan Experis tarjoaa urakoutsausta, joka käytännössä pitää sisällään työelämän hyvinvoinnista lähtien siihen oman CV:n laatimiseen, miten päästä mahdollisiin jatkotyöpaikkoihin, mihin suuntaan haluaa uraansa kehittää. Intensiivijakson aikanahan maksetaan palkkiota ja jokaiselta suoritetulta moduulilta maksetaan korvausta. Sitten asiakastoimeksiannossa palkka tietenkin nousee. Se on semmoista suuruusluokkaa, mikä on insinöörin aloituspalkkaa hieman korkeampi, joten siihen on täysin tyytyväinen. Meillä oli tällä kurssilla mukana kirjava porukka erilaisia ihmisiä ympäri Suomea. 20 ikävuoden luokilta niin tuohon yli 40 oli miehiä ja naisia melko tasaisesti. Experis Academyssa on ollut parasta se, että se on täyttänyt mun omat oletukset täysin. Kyllä mä koen, että tästä on äärimmäisen paljon hyötyä, että en mä olisi voinut suoraan koulun penkiltä hyppää tuota samanlaiseen työelämään, mihin tästä pääsee. Suosittelisin Experis Academya oikeastaan kaikille vastavalmistuneille. Ehdottomasti kannattaa lähteä messiin ja siinä ei voi menettää yhtään mitään.